Terve, minä olen Toni Torppa. Muutamia ajatuksia professori Kari Enqvistin esitelmästä, kun Helsingin yliopiston professori ja fyysikko Kari Enqvist on käynyt Suomen ekumenisen neuvoston uskotiede- ja ateistiseminaarissa puhumassa. Ja mulla on muutama lainaus tästä Enqvistin puheesta, jota mä haluaisin kommentoida. Enqvist hän on niin kuin semmoinen, hän pitää itseään uskonnottomana, jota hän ei todellisuudessa ole, vaan hän on niin kuin semmoinen todella uskonnollinen henkilö, mutta hän ei vaan tunnista tai myönnä sitä oman maailmankatsomuksensa uskonnollista luonnettaa. Katsotaanpa nyt muutamia Enqvistin toteamuksia tuolta seminaarista. Enqvist sanoo näin. Emme esimerkiksi tiedä, onko maailmankaikkeudessa maapallon ulkopuolista elämää, mutta sen perusteella, mitä tiedämme maailmankaikkeudesta ja elämästä, voimme uskoa, että elämää löytyy muualtakin. Kyseessä on uskomus, joka perustuu tieteelliseen tietoon, mutta ei ole ainakaan tällä hetkellä tieteellinen tosiseikka. No, tässä lainauksessa mulla kiinnitti huomiota tuo kohta, että Enqvist väittää, että no se hyvin sanoo, että me ei voida tietää sitä, että onko maapallo ulkopuolella elämää, että se on uskomus. Eikä tieteellinen tosiseikka kyllä, mutta tuo, että se sanoo, että se, mitä tiedämme maailmankaikkeudesta ja elämästä, että sen perusteella voitaisiin uskoa, että elämä löytyy muualtakin, koska tieteellinen tieto mukaan kertoi sen, että elämää voi syntyä niin kuin sattumanvaraisesti, kun on vain oikeat olosuhteet. Mutta tämä Enqvistin niin kuin toteamus ei perustu tieteelliseen tietoon, vaan nimenomaan uskomukseen. Että se omia uskomuksiansa yrittää nytten pukea tässä tieteelliseen tietoon ja esitellä niitä tieteellisen tiedon arvovallalla, vaikka itse asiassa tieteellinen tieto on täysin vastaan tätä Enqvistin väitettä ja uskomusta. Se, mitä me tiedetään kokeellisten niin kuin mittausten ja testausten perusteella, niin me nyt tiedetään se, että evoluutio, ja varsinkin kun me tarkoitetaan evoluutiolla, nyt ei tarkoita, mä en tarkoita evoluutiolla mitään tämmöistä muuntelua ja sopeutumista, jota voidaan havaita. Eihän kukaan kiistä niin kuin sopeutumista ja muuntelua. Kreationistit ei ainakaan kiistä sitä, koska se sopii täysin niin kuin Raamatun ilmoitukseen ja me odotettaisikin sopeutumista ja muuntelua. Mutta se, että tämmöinen mutaatiovalintamekanismi olisi kehittänyt mikrobeista hirveän pitkässä ajassa ihmisiä, että tämmöinen evoluutio olisi totta, niin sen me tiedetään nyt luonnontieteellisten tosiasioiden valossa, eli tieteellisen tiedon valossa, että tämmöinen teoria ei voi pitää paikkansa. Ja koko tämä niin kuin evoluutioteorian niin kuin pääoletus sen mekanismin suhteen, että mutaatiovalintaprosessi olisi voinut kehittää niin kuin mikrobeista hirveän pitkässä ajassa nisäkkäitä ja ihmisiä, niin se perustuu täysin niin kuin tieteen vastaisille oletuksille, tai siis tosiasioiden vastaisille oletuksille. Kun evoluutioteorian mukaan niin kuin valinta olisi voinut rakentaa kaikkien eliöiden perimät niin kuin valitsemalla aina positiivisia mutaatioita ja sillain niin kuin rakentamalla nämä perimät. Kun esimerkiksi ihmisen perimä koostuu 3 miljardia kemiallista kirjainta pitkästä niin kuin
semmoista kirjainsarjasta. Ja ne on kahtena kopiona tämä sarja ihmisen perimässä. Niin evoluutioteoria väittää, että mutaatiovalintaprosessi olisi rakentanut tämän 3 miljardia pitkän sarjan sillä, että se olisi luonnon valinta, olisi aina valinnut yhden positiivisen mutaation kerrallaan tänne perimään. Sillä olisi pikkuhiljaa rakennettu niin kuin tätä perimää. Ja tämä on niin kuin, siis tieteellisen tiedon valossa nytten täysmahdottomuus. Ja jos tämä on täysmahdottomuus, niin se kumoaa koko evoluutioteorian, koska silloin evoluutiolta puuttuu mekanismi. Tieteellistä on aina esittää niin kuin mekanismi, että miten joku niin kuin prosessi toimii, miten jokin etenisi jokin tapahtuma luonnossa, niin se olisi niin kuin tieteen tehtävä esittää mekanismi. Jos evoluutiolla ei ole mekanismia, niin se ei ole tieteellinen millään tavalla. Ja populaatiogeneetikot silloin muutamia vuosikymmeniä sitten, kun ei vielä tiedetty genetiikasta ollenkaan niin paljon kuin nykyään tiedetään, niin ne teki täysin niinkö päättömiä oletuksia. Ja ehkä kaikista suurin niinkö tuommoinen virhe, minkä ne teki, jotta ne pystyi niinkö perustelemaan tätä kehitysoppia, niin oli se, että valinnan kohde siirrettiin niinkö organismista geenivarastoon. Ja kun se valinnan kohde siirrettiin sinne geenivarastoon, niin sitten voitiin perustella, että tässä geenivarastossa aina jokainen yksittäinen nukleodidi, eli tuommoinen geneettinen, kemiallinen kirjain, voisi olla niin kuin valinnan kohde. Mutta tämä oletus on täysin väärä, koska nuo nukleotidit ei ole missään geenivarastossa, vaan ne on elävissä eliöissä ja yksilöissä, tuommoisissa 6 miljardin paketeissa. Esimerkiksi niin kuin ihmisessä, niin luonnonvalinta voi valita kaikki nukleotidit yhdellä kertaa tai ei mitään, koska nyt me tiedetään, että luonnon valinta kohdistuu aina niin kuin koko yksilön siihen, ja luonnonvalinta näkee vain sen niin kuin yksilön fenotyypin, ei genotyyppiä. Genotyyppi tarkoittaa niin kuin sitä perimää, noita kaikkia miljardeja niin kuin kemiallisia kirjaimia tuolla, nukleotideja tuolla meidän perimässämme. Ja taas fenotyyppi tarkoittaa tätä meidän ilmiasua, kokonaisuutta. Niin luonnonvalinta kohdistuu aina tähän meidän ilmiasuun ja kokonaisuuteen, käyttäytymiseen. Luonnonvalinta ei koskaan näe yksittäistä kemiallista kirjainta tuolta perimästä. Ne on näkymättömiä sille, koska se näkee vain niin kuin yksilön semmoisen suhteellisen suorituskyvyn. Ja luonnonvalintahan niin kuin tarkoittaa kaikista selkeämmin vaan sitä, että jotkut yksilöt lisääntyvät toisia enemmän. Se on luonnonvalinta. Joidenkin yksilöiden kyky lisääntyä toisia enemmän. Niin nyt kun me tiedetään tämä, että niin nuo nukleotidit ei ole missään varastossa, niin kuin nämä populaatiogeneetikot aikoinaan oletti, vaan että ne on kaikki niin kuin yksilöissä, ne voidaan valita vain kaikki yhdellä kertaa, niin se kumoaa koko evoluutionäytöksen. Ai minkä takia? No sen takia, että
nytten tieteellisen tiedon valossa, joka perustuu kokeellisiin havaintoihin, mittauksiin ja testauksiin laboratoriossa, ollaan tutkittu, että näitä haitallisia mutaatioita on 1 000 000 kertaa enemmän kuin hyödyllisiä. Ja sitten suurin osa näistä mutaatioista on lähes neutraaleja, mutta lievästi haitallisia. Ja se tarkoittaa sitä, että niillä on niin pieni vaikutus, että niillä ei ole mitään tuollaisella yhdellä mutaatiolla, eli yhdellä niin kuin kirjainmuutoksella tuolla perimässä siinä 3 miljardin kirjaimen sarjassa, joka on 2 kopiona, eli yhdellä kirjainmuutoksella siellä, niin sillä ei ole mitään niin kuin vaikutusta lisääntymisen kannalta, ja siten se on luonnonvalinnalle näkymätön, koska luonnonvalinta kohdistuu vaan niin kuin lisääntymiseroihin, eliön lisääntymiseroihin. Niin, koska siis sillä on niin pieni vaikutus tuollaisella yhdellä mutaatiolla, niin ne on näkymättömiä luonnonvalinnalle, mutta ne on lievästi haitallisia sen takia, että se kumminkin niin kuin vahingoittaa niitä rakennus- ja toimintaohjeita, jotka on kirjoitettu sinne perimään sinne 2-3 miljardin kirjaimen sarjaan. Voisi niin kuin semmoista vertausta käyttää, että jos on vaikka 3 miljardia kirjainta pitkä tietosanakirja ja sinne tulisi vaikka yksi mutaatio, eli yksi kirjain kirjoitusvirhe sinne kirjaan, niin eihän sillä olisi sen kokonaisuuden kannalta mitään vaikutusta. Mutta siis, jos se jatkuisi semmoinen kertyminen, aina virhe sinne sun tänne tarpeeksi pitkän aikaa, niin se informaatio rupiaisi rappeutumaan. Ja jossakin vaiheessa sillä olisi sitten dramaattisia vaikutuksia siihen, että siitä ei enää saada mitään selvää ja voi ymmärtää sitä kirjaa. Mutta koska suurin osa mutaatiosta on niin vähän vaikutteisia ja haitallisia, niin siksi ne kertyy tänne perimään. Ja sitten on tutkittu, että nämä positiiviset mutaatiot, eli hyödylliset mutaatiot, niin ne on kaikki niin vähävaikutteisia, että ne on valinnan ulottumattomissa. Ja niitä on siis näitä positiivisia hyödyllisiä mutaatioita 1 000 000 kertaa vähemmän kuin haitallisia. On muutamia tuommoisia suurivaikutteisia hyödyllisiä mutaatioita, mutta ne on selkeitä virheitä. Esimerkiksi sirppisoluanemia, joka on verisairaus. Niin se malaria-alueella niin kuin antaa niin kuin hyötyä kantajalleen, mutta normaalissa niin kuin oloissa se on sairaus ja niin kuin virhe perimässä. Että tuollaisilla niin kuin virheillä ja sairauksilla ei voi perustella sitä semmoista prosessia, joka olisi rakentanut niin kuin ihmisen niin kuin mikrobeista pitkässä ajassa. Rakentanut niin kuin hyviä uusia rakennus- ja toimintaohjeita tuonne perimiin. Niin No koska se valinta siis perustuu siihen koko yksilöön ja siinä on aina niin kuin enemmän haitallisia mutaatioita kuin positiivisia ja ne mutaatiot on niin vähän pätöisiä, että luonnonvalinta ei voi niin kuin sen perusteella valita pois jotakin mutaatioita, vaan kun ne tulee kaikki yhdellä kertaa, niin se tarkoittaa sitä, että nettoinformaatio laskee aina. Kokonaisinformaatio laskee. Ja semmoisella prosessilla, jossa kokonaisinformaatio laskee, niin on suunta alaspäin eikä ylöspäin.
Ja se on päinvastainen silloin se tapahtuma kuin semmoinen prosessi, joka olisi niin kuin kehittänyt meidät mikrobeista ihmisiksi. No sitten semmoinen joku sanoo, että no rekombinaatio, kun se sekoittaa suvullisen lisääntymisen yhteydessä niin kuin kromosomeja ja geenejä voidaan sekoittaa, niin kuin, että sen ansiosta päästäisiin eroon sitten näistä haitallisista mutaatioista. Ja voisi niin hyödylliset mutaatiot kasantua, mutta se on täysin mahdottomuus, koska nämä nukleotidit tuolla esimerkiksi ihmisen perimässä, niin ne on semmoisissa 10 000–1 000 000 kirjaimen kokoisissa ryppäissä. Ja näitä ryppäitä on noin 200 000 ihmisen perimässä. Ja nämä ryppäät ei oikeastaan koskaan hajoa, vaan ne peritään aina yksi tämmöinen rypäs niin kuin yhtenä yksikkönä. Ja sen yksikön niin kuin vaikutus on niin kuin se, että montako mutaatiota siihen ryppääseen kuuluu ja sitten niiden mutaatioiden niin kuin se kokonaisvaikutus. Niin on selvää, että jos tuota, niin haitallisia mutaatioita on positiiviseen verrattuna 1 000 000:1, niin jokainen rypäs sisältää enemmän haitallisia mutaatioita kuin positiivisia mutaatioita. Elikkä vaikka näitä hyödyllisiä, niin sanottuja hyödyllisiä mutaatioita tulisikin muutama sinne sun tänne tämmöisiin ryppäisiin. Vaikka esim. Ryppääseen, joka on 50 000 kirjainta pitkä, niin sinne tulisi vaikka muutama positiivinen mutaatio. Niin siellä olisi suhteessa kumminkin niitä, se olisi, ne olisi sidoksissa ne positiiviset mutaatiot, niihin haitallisiin mutaatioita olisi aina enemmän siellä ryppässä. Yhden geenin sisällekin kertyy aina enemmän haitallisia mutaatioita kuin positiivisia. Ja nämä positiiviset mutaatiot, kun ne on aina sidoksissa, ne on kiinni tuota, niin niissä haitallisissa mutaatioissa, niin nettoinformaatio laskee aina 100% varmuudella. Siten näistä haitallisista ei päästä ikinä eroon, eikä voida valita yhtä positiivista mutaatiota kerrallaan, vaan koska se valinta perustuu aina koko yksilöön, niin siellä tulee aina ne haitalliset mutaatiot mukana, joita on hirveän paljon enemmän, ja nettoinformaatio laskee. Ja sitten populaatiogeneetikot on nyt todennut, että ihmisen elinkelpoisuus laskee 1–5% sukupolvessa. Ja tämä johtuu nimenomaan tuosta, mikä ollaan havaittu, että haitallisia mutaatioita, jotka on lähes neutraaleja, kertyy koko ajan pikkuhiljaa enemmän ja enemmän perimään. Niin se laskee elinkelpoisuutta. Ja tämä, että se elinkelpoisuus laskee 1–5%, on niin kuin mittaustulos. Se on fakta. Se on tieteellistä tietoa. Mutta se on täysin päinvastainen tulos kuin tämä kehitysopillinen uskomus, että evoluutio olisi rakentanut meidät mutaatiovalintamekanismien avulla hirveän pitkässä ajassa. Ei semmoinen prosessi, jossa elinkelpoisuus laskee, haitallisia mutaatioita kertyy enemmän kuin hyödyllisiä, niin voi mitään rakentaa, kun se suunta on alaspäin eikä ylöspäin. Niin tämän vuoksi tämä Enqvist puhuu täysin omia uskomuksiansa esittää tieteellisen tiedon valossa tässä. No joo, mennäänpä eteenpäin sitten. Enqvist toteaa näin. Otan toisen esimerkin. Emme tiedä, miten tietoinen elämys ihmismielessä täsmälleen ottaen syntyy, mutta tiedämme, että aine on ajatusten istuin. Meillä ei ole muistoja, mielipiteitä tai ylipäätään ajatuksia ilman, että aivojen hermosolujen synapseissa tapahtuu molekulaarisia muutoksia. Meillä ei olisi uskonnollisia ajatuksia ilman molekyylien valtakunnassa tapahtuvaa toimintaa. Tämä on tieteellinen tosiseikka. Se on tietoa, joka hyvin suurella todennäköisyydellä on totta. No tässäkin Enqvist jälleen esittää omia uskomuksia tieteellisen tiedon nimissä. No mestareita nämä ateistit ja nämä itseä uskonnottomana pitävät niin kuin tieteellisen tiedon nimissä väärin
ja huijata, niin kuin esittää niin kuin omia uskomuksiansa tieteellisen tiedon nimissä. No, miksi tämä ei ole niin kuin tieteellinen tosiseikka, niin kuin tuo Enqvist tuossa väittää, että tai se vielä jatkaa näin, että ehkä olisi hyvä, että kun AA-kerhon kokouksessa jokainen täälläkin mielessään aluksi tunnustaisi tämän totuuden. Uskonnolliset uskomukset ovat molekyylien muodostamia konfiguraatioita aivoissa. Näin siis totesi Kari Enqvist. Eli toisin sanoen Enqvist niinkö pelkistää ajatteluun ja kaikki uskomuksetkin vaan niinkö tommosiin aivojen molekyylien muodostamiin niinkö konfiguraatioihin. Että aivojen niinkö hermosolussa tapahtuu tommosia molekulaarisia muutoksia. Eli ajattelu ei ole Enqvistin mukaan pohjimmiltaan mitään muuta kuin tuommoista sähkökemiallisia muutoksia aivoissa. Ja se pitää niin kuin sitä tosiseikkana. Mutta tämä perustuu tämä Enqvistin väite niin kuin tähän just tämmöisen evoluutioaatteen uskomukseen, että kaikki on vain niin kuin ainetta ja aine on niin kuin pikkuhiljaa kehittynyt sitten ihmiseksi, ajattelevaksi ihmiseksi. Mutta tämä ei ole mikään tieteellinen tosiseikka, koska tieteessähän niin kuin tiede perustuu siihen, että siinä ei yritetä ikinä niin kuin todistaa jotakin, vaan todistaminen kuuluu enemmänkin niin kuin tämmöiseen logiikkaan ja filosofiaan. Esimerkiksi logiikassahan niin kuin voidaan sillä lailla todistaa jotakin, että jos on premissi vaikka, että kaikki nisäkkäät on eläimiä ja seeprat on nisäkkäitä, siksi seeprat on eläimiä. On tommoinen niin kuin premissi, ja siitä voidaan johtaa tämmöinen looginen ketju, niin sillä lailla voidaan todistaa tuota, niin jokin asia. Mutta tieteessä ei voida edetä noin, koska ei tiedetä sitä premissiä. Vaan tieteessä niin kuin edetään tutkien ja kyseenalaisten ja kumoten kilpailevia vaihtoehtoja. Esimerkiksi jos joku keksisi jonkun hyvän idean, että nyt mä tiedän, että tämmöinen lääke parantaa vaikka syövän, niin sen pitäisi, sitten sitä pitäisi jollakin ryhmällä testata sitä lääkettä, mutta se ei vielä todistaisi, jos sinne parantuisi se ryhmä sitten sen lääkkeen ansiosta siitä syövästä, että se on nyt, että se on nyt se lääke, joka parantaa sen syövän sillä tavalla, vaan se, että johtuiko se parantuminen niin kuin hyvästä tuurista, paransiko se kaikkia syöpiä ja mitä muita tekijöitä siihen voi vaikuttaa, niin aina pitäisi niin kuin jatkaa testauksia ja kumota semmoisia vaihtoehtoja, että se ei johtunut hyvästä tuurista, se oletus pitää kumota uusilla testauksilla, jatkotutkimuksilla sun muilla. Eli tiede perustuu niin kuin tommoisiin niin kuin kumoamisiin. Ei mihinkään niin kuin semmoisen, että me nyt todistetaan joku, vaan me kumotaan niin kuin kilpailevia vaihtoehtoja. Ja ei voi sanoa tieteelliseksi niin kuin tosiseikaksi tuommoistakin, että ajattelu perustuisi vain niin kuin aivojen johonkin tuommoisiin molekyläärisiin muutoksiin, jos ei ole kumottu niin kuin kilpailevia vaihtoehtoja. Ja onko Enqvist kumonut niin esimerkiksi Raamatun ilmoitusta tämän asian suhteen? No ei todellakaan ole.
Koska Raamattu ilmoittaa, että Jumala teki ihmisen maan tomusta, eli Jumala rakensi ihmisen ruumiin maan aineksista. Ja sitten Jumala puhalsi tähän ruumiiseen elämän hengen, ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. No jos kerta Jumala on näin tehnyt ihmisen, niin tässä valossahan me niinkö odotettaisikin tässä Raamatun ilmoituksen valossa, että tässä ruumissa eläessä, niin me voidaan silloin, kun ihminen on niinkö elossa, niin se voi vaan ajatella, ja kun ihminen voi niinkö ajatella, niin sen ajattelu toimii tässä niinkö ruumissa. Niin silloinhan siinä täytyy olla niinkö se, että sen aivojen niinkö tämmösten aivoissa täytyy tapahtua niinkö tämmöisiä molekyylärisiä muutoksia, kun se ajattelee sun muuta, ja niiden pitää toimia oikealla tavalla, että se ihminen kykenee ajattelemaan, koska ajattelu on niinkö sidoksissa siihen niinkö ruumiin niinkö aivojen toimintaan, jossa se niinkö ajattelu tapahtuu. Mutta se on myös niinkö, me ei voida silloin, se ei kumoa sitä, että siinä on semmoinen hengellinen ulottuvuus, koska ihmistä tuli elävä sielu, Raamatun mukaan elävä sielu, niin se ei niinkö tarkoita sitä, että se ajattelu olisi vaan niinkö näiden molekulaaristen muutosten tuolla aivoissa niinkö niitten semmonen seuraus. Vaan yhtä hyvin voidaan sanoa, että aivoja tarvitaan, niiden pitää toimia, siellä pitää tapahtua tommosia muutoksia, että ne niinkö toimii ne aivot, jossa niinkö sitten tämä ajattelu tapahtuu, mutta sitten on olemassa myös semmonen niinkö henkinen ulottuvuus. Se ei niin kuin kumoa millään tavalla tätä henkistä ulottuvuutta. Ja sitten se, että meillä on vapaa tahto meillä ihmisillä, niin se taas puoltaa sitä, että on se henkinen ulottuvuus. Me ei olla vaan niin kuin pelkkää niin kuin tuommoista aivokemiaa. Meidän ajatukset ei ole vaan pelkkää aivokemiaa, koska jos meidän ajatukset olisi pelkkää tuommoista aivokemiaa ja molekulaarisia muutoksia, niin silloin me ollaan ihminenkin, jos vaan niin kuin luonnon ohjelmoima biologinen kone, eikä ihminen silloin voisi tulla vapaasti mihinkään johtopäätökseen, vaan me oltaisiin robotteja, jotka luonto olisi ohjelmoinut toimimaan tietyllä tavalla. Ja meidän kaikki ajatukset olisi vain riippuvaisia siitä aivokemiasta ja jostakin ärsykkeestä, että mihin se meidän aivot kemia reagoi ja tolla lailla. Eli vapaa ajatteluukin ja kaikki vapaa-ajattelijat ja ateistikin on silloin robotteja, jotka ei vapaasti tulisi mihinkään johtopäätökseen. Enkvistikään ei edes tähän hänen väittämäänsä johtopäätöksiä olisi tullut silloin vapaasti, vaan aineen pakottamana. Niin eihän se silloin olisi mikään totuus. Koska jos ei ihminen tule vapaasti pysty ajatella ja sillä vapaata tahtoa, vaan aine ohjaa ihmisen luulemaan jotakin, niin ei se ole silloin mikään totuus. Se on se ihmisen luuli ja uskomus, jonka aine on johtanut. Ja sitten vielä, jos me ajatellaan ateisten näkökulmasta, että ei ole mitään Jumalaa, vaan sattumanvaraiset muutokset tuottaisi näitä molekyylärisiä muutoksia tuolla aivoissa, niin silloinhan sattuma vaikuttaisi loppujen lopuksi kaiken ajattelun. Ja sattuma ohjaisi ne johtopäätökset, mihin ihminen tulisi. Kaikki olisi vaan sattuma. Ei olisi mitään niin kuin todellista, oikeaa tai väärää tai totuutta. Olisi vaan sattumaan ohjaamia ajatuksia, joita ihminen luulee oikeaksi ja vääräksi ja totuudeksi sun muuksi. Mutta tuo on täysin hullunkurinen ajatus oikeasti. Siksi me tiedetään, että koska ihmisellä on vapaa tahto, meillä on vapaus valita erilaisia asioita. Me voidaan meidän tahdon vastaisesti valita. On ateisteja, kivikovia ateisteja, jotka on tullut evankeliumin kuulemisen kautta uskoon. Tapahtuuko sillä hetkellä aivoissa joku molekyylärinen hirveä muutos, että semmoinen, että kun ne tuli uskon evankeliumin kuulemisen kautta. Siis ainahan ihminen tulee, silloin kun ihminen tulee raamatullisesti uskoon, niin ihmisen pitää kuulla evankeliumi,
ja joka antaa mielenmuutoksen ihmiselle, ja sitten ihminen rupeaa ajattelemaan toisin. Niin tämä, että ihmiset tulee, voi tulla uskoon, ja niin monenlaista eri elämäntilanteista ja eri uskomuksista käsin ihmiset niin voi tulla uskoon evankeliumin kuulumisen kautta, niin se niin vahvistaa sen, että meidän ajattelu ei ole mitään niin tuommoista aivokemiaa, pelkistettyä aivokemiaa, että aivokemian niin muutokset vaan niin vaikuttaisi meidän ajatteluun, vaan että meillä on oikeasti tahdonvapaus, ja se tahdonvapaus, että niin kertoo siitä, että me ollaan myös tämmöisiä henkisiä olentoja. Me ollaan eläviä sieluja, niin kuin Raamattu sanoo. Koska vain semmoisella olennolla, joka on elävä sielu, kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen tuommoiseksi ajattelevaksi olennoksi, joka pystyy ajattelemaan niin tätä todellisuutta ja ympäröivää maailmaa vapaasti, niin se puoltaa sitä, tämmöinen vapaa tahto. Ja Jumala ei tehnyt meistä robotteja, vaan vapaita, antoi meille vapaan tahdon, koska Jumala haluaa, että häntä rakastetaan niin kuin vapaasta tahdosta, jos ihminen haluaa rakastaa Jumalaa. Koska jonkun robotin rakkaus ei ole mitään oikeaa rakkautta, vaan jos joku ohjelmoidaan rakastamaan sua. Niin eihän se silloin oikeasti rakasta. Sä vaan pakotat sen rakastaan sen ohjelmoinnin kautta itseäsi. Niin siksi Jumala on antanut niin kuin valinnan vapauden ihmisille. Ja sitten kun me eletään tässä ruumiissa, niin totta kai meidän ajatukset on silloin tässä liharuumissa niin myös tietyllä tavalla sidoksissa tuohon aivojen toimintaan, että siellä tapahtuu tuommoisia muutoksia, tai että ne aivot ylipäätänsä toimii niin kuin normaalilla tavalla, että me voidaan ajatella. Mutta se ei siis kumoa millään tavalla tämä, että aivot toimii silloin, kun ihminen kykenee ajattelemaan tätä Raamatun ilmoitusta. Mutta sitten kun me katsotaan vähän pisemmälle, että mennään tähän tahdonvapauden ulottuvuuteen, niin se tahdonvapaus taas vahvistaa, justiinsa se vielä vahvistaa tätä, niin kuin, että ihminen on todellakin elävä sielu ja semmoinen niin kuin Raamattu kuva, mutta kumoaa tämmöisen niin kuin Enqvistin ateistisen uskomuksen ihmisestä ja ajattelusta. Koska muuten me oltaisiin vain niin kuin luonnon ohjaamia biologisia robotteja, jotka ei voisi tulla vapaasti mihinkään johtopäätökseen. Ja tieteen tekeminen olisi mahdotonta, jos me oltaisiin niin kuin tämmöisiä luonnon ohjelmoimia robotteja. Koska tieteen tekeminenkin perustuu niin kuin siihen, että me voidaan testata ja tutkia ja tehdä niin kuin kokeita ja sillä lailla. Mutta jos me oltaisiin vain niin kuin aine pakottaisi meidät johonkin johtopäätökseen, niin ei se olisi mitään tieteen tekemistä, vaan aineen niin kuin ohjelmoimaa pakottamista. Ihminen ei olisi vapaa silloin tulemaan mihinkään johtopäätökseen. No joo, eli Enqvist ei ole, kun Enqvist sanoo tuossa, että tuo on niin kuin tieteellinen tosiseikka, niin ei se ole mikään tieteellinen tosiseikka, koska Enqvist ei mitenkään tuon oman niin kuin uskomuksensa kautta kumonnut Raamatun ilmoitusta. Ja jos on kaksi niin kuin teoriaa, jotka selittää samaa asiaa, jos ne selittää sen vaikka yhtä niin kuin hyvin, niin tieteellisesti ei voi sanoa silloin yhtään mitään, että mikä siinä asiassa on totuus. Mutta tässä asiassa tämä Raamatun ilmoitus selittää paljon niin kuin johdonmukaisemmasti tuon ajattelun. Siksi se on selitysvoimaisempi selitys. Ja sitten kun me vielä tiedetään sekin ulottuvuus tässä, että niin kuin ihmisessä ja kaikissa eliöissä niin kuin Enqvistin mukaanhan se niin kuin tuo tuommoiset fysikaaliset hiukkaset on niin kuin se perimmäinen totuus. Alussa oli fysikaalisia hiukkasia, jotka on rakentanut pitkässä ajassa sattumanvaraisesti liikkeiden kautta kaiken tämän, mitä me nyt nähdään, ihmiset sun muut. Että kaikki voidaan loppujen lopuksi pelkistää aineeseen ja fysikaalisiin hiukkasiin. Sehän on niin kuin Enqvistin väite. Mutta se on tieteellisten niin kuin tosiasioiden vastainen väite, koska esimerkiksi ihmisessä
on ratkaisevinta informaatio, toiminnallinen geneettinen informaatio tuolla perimässä. Ja informaatiota ei voida pelkistää aineeseen. Niin tämä kumoaa tuommoisen niin kuin materialistisen uskomuksen, että aine olisi niin kuin se kaiken lähtökohta. Ei ole, koska niin kuin toiminnallinen informaatio ei perustu niin kuin aineen luonteeseen. Se informaatio, se voidaan tallettaa aineelliselle alustalle. Sitä voidaan siirtää aineellisen alustan kautta, mutta se aine ei ole tuottanut sitä informaatiota. Ja kun toiminnallinen informaatio tarkoittaa niinkö merkityksellistä informaatiota, ja me nyt tiedetään kokeellisen luonnontieteen kautta, että se perimän, tämä DNA, niin se on koodikieli. Ja koodikieli tarkoittaa samaa kuin sopimuskieli, koska koodikieli perustuu aina sopimuksiin, semmoisista niin kuin tulkintasäännöistä, koodista, jonka kautta se koodikieli voidaan purkaa, avata ja aukaista, jonka kautta sitä voidaan tulkita, sitä koodia. Niin esimerkiksi jos olisi lause, että minä rakastan sinua, jos me sitten sekoitettaisiin sen lauseen kirjaimet, niin mahdollisen informaation määrä säilyisi samana, mutta se toiminnallinen informaatio häviäisi siitä lauseesta. Ja sitten meillä olisi kaksi lausetta, se sekoitettu lause ja sitten se alkuperäinen lause, minä rakastan sinua, niin niissä olisi yhtä monta kirjainta ja sitten samanlaiset kirjaimet olisi niissä. Ja kummankin lauseen niin kuin sattuman varaiselle muodostumiselle niin kuin mahdollisuus olisi sama. Mutta vain se niin kuin lause, minä rakastan sinua, sisältää niin kuin toiminnallista, eli merkityksellistä informaatiota. Ja se sisältää sitä toiminnallista informaatiota vain silloin, jos niin kuin sen tulkitsija puhuu suomen kieltä, eli ymmärtää suomen kielioppia, koska suomen kieliopin kautta se lause voidaan niin kuin tulkita ja purkaa, aukaista. Suomen kielioppi taas perustuu niin kuin sellaisiin sopimuksiin tulkintasäännöistä, niistä kieliopin säännöistä, että mihin se perustuu se kielioppi. Ja tämmöiset niin kuin tulkintasäännöt ja sopimukset kieliopin säännöistä on aina mielentuote, jotka on niin kuin äly tuottanut. Vain älyn kautta voidaan niin kuin tuottaa tuommoisia sopimuksia jostakin tulkintasäännöistä ja kieliopillisistä säännöistä. Ne ei ole mikään aineen tuote, vaan mielen tuote. Ja aina kun me löydetään koodikieli jostakin, niin se on niin kuin varma osoitus siitä, että sen on mieli ja äly tuottanut. Koska koodikieli perustuu niin kuin sopimuksiin. Niin tässä valossa ihmistäkään tai mitään elämää ei voida pelkistää aineeseen, koska koodikieltä ei voida pelkistää aineeseen. Jos me ajatellaan, että DNA on 3 miljardia pitkä se kirjansarja olisi syntynyt sattumalta, niin se informaatio sisältö olisi puhdas nolla. Se olisi vaan niin semmoinen sarja, mutta sillä ei olisi niin mitään merkitystä. Se, että sillä on ylipäätänsä merkitys tuolla DNAlla, niin se voi olla mahdollista vaan sillä, että se on jonkun lähettämä koodi, jonkun lähettämä niin semmoinen rakennus- ja toimintaohje, joka sisältää toiminnallista informaatiota. Ja se voidaan ymmärtääkin vaan, että se tulkitaan. Se voidaan purkaa niin semmoisten tulkintasääntöjen kautta,
jotka niin kuin on määrätty sille koodille. Ja niin soluhan niin kuin purkaakin tämän DNAn semmoisessa käännöskoneistossa kuin ribosomi. No miten se ribosomi voi sitten, niin kuin, miten nämä solun käännöskoneistot voi purkaa tämän ja kääntää tämän DNAn koodin? No siten, että sinne käännöskoneistoon on ohjelmoitut ymmärrys siitä kieliopista, jonka kautta se DNAn koodi voidaan kääntää. Se on talletettu se ymmärrys sinne aineelliselle alustalle, mutta se on niin kuin ohjelmoitu sinne. Ja se ohjelmoi, se kuka sen ohjelmoi oli Jumala, Herra Jeesus. Herra Jeesus on elämän koodari, joka on koodannut tuon DNAn ja sitten ohjelmoinut solun käännöskoneistot ymmärtämään tätä elämän koodia, että sitä voidaan kääntää. Ja vain näin tästä koodista tulee merkityksellinen. Se merkkien joku järjestys ei vielä tee siitä koodista merkityksellistä, vaan se, että se voidaan niin kuin tulkita ja purkaa. Niin se tulkinta tuo sen merkityksen siihen. Ja se voidaan tulkita aina tuommoinen koodi, vaan niin kuin, jos se koodi perustuu johonkin kielioppiin tai siis sopimuksiin ja sitten on tieto siitä niistä sopimuksista, joiden kautta se voidaan purkaa. No joo, ja me nyt siis tiedetään, että koska informaatio on niin kuin biologiassa määräävin tekijä ja informaation luonne on aineeton, koska se on aina johdettavissa älykkyyteen ja mieleen, se on aineeton, mutta joka vaan niin kuin talletetaan aineelliselle alustalle, niin silloin me tiedetään, että aine ei ole voinut itsessään synnyttää tätä informaatiota, ja se on taas vahva osoitus siitä, että tämmöinen Enqvistin pelkistäminen aineellisiin tekijöihin, että elämä voidaan pelkistää vain aineellisiin tekijöihin, on tieteellisen tiedon valossa väärä, ja se on pelkkä uskomus. Se on uskonnollinen uskomus. Kun taas Raamatun ilmoituksen perusteella me odottaisimme nimenomaan tämmöistä, että me löydettäisiin niin kuin Jumalan puhetta tuolta meidän sisältä esimerkiksi. Koska Raamattu sanoo, että Jumalan sanalla on kaikki luotu. Sen perusteella me voitaisiin sitten olettaa, että ihmisen rakennus- ja toimintaohjekin on luotu Jumalan sanalla. Ja sieltähän me löydetään se Jumalan puhe. Mitä nerokkain koodikieli. Ja se koodikieli on Jumalan niin kuin puhumia rakennus- ja toimintaohjeita, jonka kautta ihminen on niin kuin rakennettu ja jonka perusteella ihminen toimii. Ja jonka perusteella kaikki eliöt toimivat. No joo, tässä oli tämmöisiä ajatuksia, jotka niinkö mun mielestä kumoaa nuo Enqvistin väitteet. Ja tuommoiset niinkö älytöntä, että niinkö tämmöiset kristilliset niinkö yhteisöt sun muut niin veljeilee tämmöisten niinkö ateistien kanssa. Piispat lyö kättä päälle näiden ateistien kanssa evoluutiosta sun muusta. Vaikka näiden ateistien uskomukset perustuu niin kuin täysin niin kuin tieteellisen tiedon vastaisille uskomuksille. Ja taas sitten kun tieteellinen tieto sopii täysin siihen, mitä me odotettaisikin Raamatun perusteella. Ja sitten nämä piispat on nimenomaan ja tämmöiset evoluutioon sitoutuneet henkilöt on hylännyt sen niin kuin Raamatun kirjaimellisen ilmoituksen niin kuin maailman historiasta. Niin tämä on niin kuin täysin nurinkurista, että se on hylätty, ollaan haluttu niin kuin olla viisaita ja sitten niin kuin ajateltu, että Raamattu on jotakin vertauskuvallista tekstiä niissä ensimmäisissä luvuissa ja halutaan sitten maailman silmissä näyttää viisaalta, niin sanotaan, että no ei ne pidä totta, että tiede on todistanut tätä ja tätä. Ollaan tehty kompromissi tämmöisten pakanallisten uskomuksien kanssa.
niin silloin on käynyt täysin hullusti, koska nyt me tiedetään, että mitä enemmän me tiedetään niin kuin ihmisen perimästä ja sun muusta genetiikasta ja biologiasta, niin kaikki osoittaa siihen, että se Raamatun ilmoitus nimenomaan on kirjaimellista historiaa. Sillä lailla, kun se kaikista niin kuin selkeämmin voidaan sieltä ymmärtää, miten Jumala on luonut kaiken ja Jumala teki ihmisen. Ja ei ole mitään evoluutiota sun muuta. Kaikki sopii oikeasti siihen, mitä tämä tieteellinen tieto meille nyt niin kuin kertoo kokeellisen luonnontieteen kautta. Niin nämä kompromissin tekijät on antanut viedä itsensä harhaan tämmöisten pakanauskomuksien kautta. Tämä on niin kuin todella surullista ja harmillistakin. Mutta oikeastaan se kertoo näiden ihmisten semmoisesta tietynlaisesta, että niillä ei ole ollut luottoa siihen, että Jumalan sana olisi niin kuin absoluuttisesti Jumalan sana ja totta. Ja että Jumala tietää parhaiten. Ja se, että Raamattu ylipäätänsä on Jumalan sana. Niin ehkä Jumala semmoisessa, niin kuin sitten kun ihminen ei pidä, että Raamattu on kokonansa Jumalan sana, niin Jumala antaa semmoisen ihmisen mennä niin kuin omassa ylpeydessä ja tuommoisessa viisaudessaan, NS-viisaudessaan, niin kuin sitten tollain noin pahasti harhaan. Että luulee olevansa viisas ja sitten pitää samalla semmoisia pakanauskomuksia niin kuin totuutena, kun taas sitten, jos olisi pitäytynyt tiukasti Raamatun ilmoituksia siihen, mitä Raamattu sanoo, niin se, mitä me sitten oikeasti tiedetään tieteellisen tiedon nimissä, niin sopii täysin siihen. Tämä on todella, niin kuin, todella on hienoa olla kristitty tässä ajassa, kun niin kuin tiede osoittaa, että Raamattu pitää paikkansa. Ja varsinkin kun tämä niin kuin aika on niin kuin kyllästetty semmoisilla uskomuksilla, että Raamattu on vain satukirja. Niin sitten, ja sitä on niin kuin perusteltu nimenomaan tieteeltä, että tiede olisi todistanut, että Raamattu on vain satukirja. Niin oikeastihan nämä väitteet, että tiede olisi todistanut, että Raamattu on vain satukirja, perustuu siihen, että nämä ihmiset pitää näitä tämmöisiä kehitysopillisia uskomuksia yhtä kuin luonnontieteen. Ja sitten ajattelee, että kun nämä kehitysopilliset uskomukset on Raamatun ilmoituksen vastaisia, niin se todistaa, että Raamattu on satukirja. Mutta ne ei ymmärrä sitä, että kehitysopilliset uskomukset ei ole sama asia kuin luonnontiede, kova kokeellinen luonnontiede. Ja sitten, jota on niin kuin tieteellinen tieto. Ja sitten tämä kovakokeellinen luonnontiede, eli tieteellinen tieto, niin se taas sopii sitten Raamatun ilmoitukseen. Ja on näitä kehitysopillisia uskomuksia vastaan. Niin tässä valossa on, niin kuin, on mahtavaa olla kristitty. Siis totta kai on mahtavaa olla kristitty siinä valossa. Sehän on niin kuin tärkein, että me ollaan kristitty on niin kuin Jeesuksen pelastama ihminen. Se on maailman tärkein asia, että Jeesus antaa ihmiselle synnit anteeksi, kun ihminen uskoo Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa. Ja sitten antaa mielenmuutoksen parannukseen. Mutta siis tämmöisestä niin kuin luonnontieteellisestä näkökulmasta katsottunakin on hyvä olla kristitty, koska silloin saa olla totuuden puolella.